Miten se tapaaminen meni? Hyvin. Se ylennys on jo käytännössä mun. Mä oon puhunut sulle niistä ponnahduslaudoista. Tää on nyt semmonen. Mä lähetän sut Tyrmälään. Sitä tehtaan toimintaa täytyy vähän tehostaa. Ne luottaa sun. Oma kyllä poika. Ja sieltä on tulossa ihan hyvä mies. Varmaan monille ennestään tuttu. Kaupin Pasi. Tehdas ei kannata. Kannattaa. Nyt enemmän kuin koskaan. Tyrmälän tehdas ei ansaitse sen lopettamista. Yhdessä me voimme rakentaa Tyrmälästä koko Suomen maneripääkaupungin. Janne, hei, kyllä me sinua äänestetään. Voiko alkaa ottamaan? Joo, ottakaa toki. Tästä tulikin nyt kuule lompauskeikka. Älä anna niiden kävellä sun yli. Joskus työntekijöiden on katsottava peiliin, myös omistava osapuoli tulisi miettiä oman toimintansa etiikkaa. Meillä tulisi pitää huoli siitä, että vaikeat ajat kestetään yhdessä.